Moro Tuomas ja onnittelut voitosta. Moi, kiitos paljon. Mitäs on kommentit tästä pelistä? No ihan ensiksi tosi tärkeä voitto. Voitettiin liigakappi, hieno juttu. Ja peli oli vähän aivattelevainen, oli vähän huonoja vaiheita ja vähän parempiakin. Että oltais me paremminkin voitu pelata, mutta voitto tuli ja se on kaikista tärkeintä. Yes. Mikä sun mielestä ratkaisi tämä finaali? No ehkä ne pienet jutut sitten. Saatiin peli rullaan ja luotiin tarpeeksi maalipaikkoja, että saatiin tehtyä 2 maalia, että se ratkaisi. Että maalipaikkoja saatiin niin hyvin luotu heti ekalla jaksolla ja tokalla jaksolla alkuun ei hirveästi, mutta sitten tuossa lopussa saatiin muutama paikka ja käytettiin sen hyväksi, että se ratkaisi tämän peli. Joo, on. Kiitoksia. Kiitos. Moro Riku. Morjesta. Ihan kommentit pelistä. No finaaliottelu. Oli hyvä pelisuunnitelma. Lähdettiin haastaa klubiin. Jotenkin jäi vähän nuhainen fiilis silleen, että tuntui jotenkin, että olisi ollut niinku ihan kaikkea ei saatu joukkueesta irti. Että oli hyvä pelisuunnitelma. Meillä on ollut hyvä flow. Ollaan oltu hyvässä vireessä. Että sitten jotenkin vasta kun ne teki maali, niin löytyi sitä rohkeutta. Ja olisi tavallaan toivonut, että olisi löytynyt heti pelialusta rohkeutta. Tai sitten saatu joku maali tuohon peliin tai jotain. Että oli vähän sellainen staattinen outo peli. Joo. Mikä sun mielestä ratkaisi tämä finaali? No maalit tietysti ratkaisee. Klubi teki 2, me tehtiin 1. Ei voi silleen sanoa, että olisi mikään suuri vääryys, mutta en mä jotenkin hampaakaloa jätti. Mutta se on tietysti hieno matka ollut tää liigakappi, että nyt katseet kohti Veikkausliigaa. Mun mielestä me voidaan olla anyway ylpeitä tästä liigakappimatkasta ja hyvän itseluottamuksen kohti sarjaa avausta. Jees, kiitoksia. Jees, kiitos.